mustakultainen tuo valkoinen musta on, se on mukissa ja se nimi on Kessu ja tuo tosiaankin tuo sormen kuin Sofi. Ja pääsit ihan kohta. Mä teen vaan videon teistä vähän. Niin, Sofi on puoli pyhäpirma tai on pyhäpirma osaksi. Ja mä en tiedä mitä muuta siinä on, mutta kuitenkin Kessu on maatieskissa ja sillä oli velikin tuossa muutama vuosi sitten ja sen nimi oli Tumppi. Ja Sofi on noin 8 vuotta vanha. Kessu on 13 vuotta vanha ja Kessu on 4 vuotta vanha. Kovasti on niin asiaa valua varmaan niin ulos tuota, mutta pitää nyt tähän videoon tehdä aikaa. Ja täällä vanhemmilla asuu molemmat, kun Kessu mä otin silloin, kun ennen kuin mä aloin asumaan yksin. Mä asuin täällä vanhempien luota, niin sitten asun täällä siitä asti. Niin täällä se on hyvä olla ja on oma reviiri ja näin. Niin sä asut täällä ja mä en niitä välillä käy katsomassa. Mukavia kissoja mä näin. Tykkääkö näitä vaihtaa? Niin.